Tervehdys. Tässä on tullut pyyntöjä, että esittelisin nämä mun kitarat, mitä mulla on, niin tehdäänpäs nyt tämmönen nopsa-video. Aloitetaan Charvel Avenger, joka on ensimmäinen mun oikein kunnon sähkökitara. Mulla oli pari halpiskitaraa teinipoikana, jotka katosi jonnekin, koska oli villiä aikaa, niin eihän ne pysynyt mukana. Ne siis katosi jonnekin, mikä nyt vähän harmittaa. Ja sitten joskus ihan pikkuskidinen oli joku semmonen ihmeellinen puoliakustinen, tai olisiko se ollut akustinen, mutta tehty sähkökitaran näköisesti. Siitä on kuvia. Tai ainakin yksi kuva, jossa minä soitan sitä. Tai rämpytän. Niin kuin nykyistäkin. Mutta tässä on siis Charvel Avenger. Ostin tämän vuonna muistaakseni 1990. Saattoi olla 91, mutta todennäköisesti 90, kun yritin sitä pähkiä. Se mikä tässä on hyvää, yleensä niissä oli JT, vai oliko se JT? No anyway, se Jacksonin talla 570. Mutta tässä mallissa 590, joka on huomattavasti parempi. Siis vibrakoneista, tallakoneista. Tremolo, tää on helmetin hyvä. Sitten mä vaihoin tähän, tässä oli kaksi yksikelasta mikkiä, Charvelin mikkejä, oli aivan surkea. Vaihoin tähän EMG 89 ja aivan törkeä. Tässä on siis älytön outputti. Tää on oikeastaan aina näistä mun kitarasta, että kun soittaa vähän tämmöstä raskaampaakin musaa, niin ei tarvitse käyttää boostia. Nyt siinä on boosti päällä, mutta sen saa ottaa pois. Vähän kohmea. Todella ärtsypeliä. Tää oli mulla ykköskitara niin 15 vuotta. Ja kun puhun, että ykköskitarana, mennään sitten seuraavaan. Jos joku haluaa tietää enemmän mistä tahansa näistä kitaroista, mitä tässä esittelen, niin pyytäkää, niin tehdään sitten erikseen videota. Mut sitten, mulla oli kaverilta tämmönen lainassa, ja aikaisemmin kun se oli lainassa, niin minä sitten ostattelin tämän häneltä ja hän möi, ja tää on oikeastaan näistä, nämä on sähkökitarista ainut näistä, mitä tuun esittelin, minkä on ostanut käytettyä. Tämän ostin. Tää on 80-luvun puolesta väliin. Ehkä 83-84 voisi olla tää vuosimalli, tai 85. Amerikassa kasattu ainakin Neptune NJ USA, toi oli Japanissa tuo Charveli. Ja tän ostin niin kakkoskitarasta itselleni, kun ajattelin silloin tarvitteen. Ja kakkoskitaran on palvelutkin ne 15. Tän ostin itse asiassa vähän myöhemmin kuin tuon, se oli vissiin 92, eli pari vuotta tuon jälkeen kakkoskitaras, mutta oli kakkoskitarana sen 13 vuotta. Tässä on EMG 85 mikki. Tätä mä tykkään vähän boostatakin sitten. Se ei ole niin ärtsy kuin tuo 89, vaikka periaatteessa paperilla pitäisi olla samanlaisia. Se vaan on. Ilman boostia ja boostin kanssa. Ihan mainiosti ajaa asiansa. Koristeltu, niin kuin tuo Charvelikin Texwilleristä ja sun muualta napattu koristetta, ja jossain vaiheessa oli presidentinvaalit Ahtisaari ja Rehn vastakkain, ja hei, vaimoni kuvaa siltä ajalta, kun ruvettiin seurustelemaan 90-luvun alkupuolelta. Oikein jees peli tämäkin. Sitten siirryin kitaristilaulejaksi taas vuosien tauon jälkeen. Mä soittelin Kamu ry ja Bulldozer bändissä pääasiassa.
Mut sitten perustettiin Veljekset Perseen ja mä rupesin kitaristi-laulajaksi siinä. Ja piti saada mikki, jossa ei oo tommonen kelluva vibrakoneessa niin kuin noissa kahdessa, mutta floikka juttu, että jos kieli katkee keikalla, niin pystyy silti jotenkin klaaraamaan eteenpäin. Niin ostin sitten tämmösen ESP LTD Viper 400, jossa on mikkeinä EMG81 ja EMG85. Eli onko tää nyt semmonen Chuck Wilde setup ja kaikki, ketkä siis tää käyttää hirveän moni, mutta ihan loistavaa. Tämä on nykyisen mulla ainut kitari, joka on drop C-vireessä. Nämä muut on drop D viritetty. Tykkää soitella sillä. Ja tätäkin soittelen boostattuna. Mennään tänne. Onpa järkyttävä vire. Semmonen vehje. Ja tää oli sitten mulla ykköskitarana vuodesta 2006 aina vuoteen 2014 asti. Eli mitä se tekee? 8 vuotta. Silloin mä soittelin pääasiassa täällä. En muista, oliko mulla varakitaroja esimerkiksi mukana. Eikä tainnut katketa kieli kuin kerran. Mutta sitten kaveri osti Gibson SG:n ja se vaikutti niin hienolta, että minun piti saada kanssa. Ja lähdin kiertelemään Tampereen kitarakauppuja ja ei sattunut missään oikein silmään, kunnes Tampereen musiikissa nökötti tämmönen. Ja oli ihan hemmetin ihmeessä, että mitä ihmettä, että ostin SG, mutta lukee silti Les Paul. Ja sitten selvitin, että vuosina 61-62 vai 63, silloin kun tämä malli esiteltiin, niin Gibson SG:n nimi oli Gibson Les Paul. Se tuli korvaamaan Les Paul silloin. Ja tämä on vuonna 2013 tehty Gibson 1961 Les Paul Tribute, joka olisi tehty. Ja tässä on tämä Sideways Viprola, jota tehtiin vaan silloin alussa. Ja tämä on ensimmäinen malli, jonka tämä tehtiin niin kuin reissuena, tämä Tribute. Ja minähän ihastuin tähän niin paljon, että näissä kaikissa muissakin on tämä vastaavanlainen vibrakoneisto. Classic 57 mikit. Ihan kivaa rockijyrää. Ilman boostia. Ja tykkään soittaa boostattuna näitäkin kaikki. Semmonen. Tämä oli siis Tribute. Tuleekohan tästä miten pitkä video, mutta katsotaan saanko mä sitä jaettua kerralla vai jakaa useampaan osaan. Okei, sitten meni pari vuotta aikaa. Toi oli siis 2014. Kitara oli vuodelta 2013, oli vissiin vuoden ollut sen pölyttymässä. Ei ollut kelvannut kellekään, mutta toi on aika harvinainen vissiinkin. Ei tehty kuin rajoitettu määrä noita. Sitten tämmösen huomasin Thomannilla. Ja tää on itse asiassa se kappale, mikä Thomannin mainoksessa oli, niin tätä on käytetty valokuvauksen. Niistä tää on, tai Thomannin valokuvauksen. Tää on SGS3 vuodelta 2015. Ostin tän muistaakseni 2016 tai 17. 2006. Me oltiin menossa Baltiaan keikalle ja se ei kerran tulla sinne mukaan ja oli ihan kuin kissapistoksessa ottamassa, nyt se kitara tulee sillä välin kotiin. Mutta 2015 mallia, tämäkin ostin uutena, oli käytetty vain valokuvauksessa.
Tässä myös on ne Classic 5.7 mikit, paitsi tää tallemikki on plussa, eli pikkusen kuumempi. Muuten samasta magneetit. Alnico 2 on nää, niin kuin tuossa toissakin kitarassa. Ja tää on ärtsypeli. Puustattuna. Sellainen. SGS3. Näitäkin tehtiin, jossain oli, että 200 kappaletta olisi tehty, mutta en tiedä sitten. Yritin kysellä sekä tästä että tuosta toisesta Gibsonin tehtaalta, että mitkä näiden valmistusmäärät oli, mutta ei ole kuulemma eksaktia valmistusmäärää heilläkään, tai eivät ainakaan ilmoita. Tekivät vaan tietyn ajan ja sitten lopettivat tekemisen, mutta ei ollut mitenkään numerotuja sarjoja. Sitten täytin 50, ostin itselleni taas yhden Sideways Viprolla. Eli tää tuli tavallaan niinku semmoiseen yleisempään mallistoon sitten tämä Sideways Viprolla, niin kuin noissa kahdessa muussa oli, ne oli enemmän semmoisia spesiaalieriä, mutta tää tuli 2019 Standard 61. Tehtiin 3 eri versiolla, oli kiinteällä tallella, Maestro Viprolla ja sitten tällä Originalilla, tosin vähän parannellulla versiolla, mikä oli se vuoden 61 suunnittelu. Tässä on pikkusen erilainen kaulaprofiili. Noissa keskenään oli jo näissä kaikissa mun kitaroissa on erilaiset kaulat. Mikit on burst bookerit, eli Alnico vitosmagneeteilla. Tää Cherryn sävy on vähän erilainen mitä tuossa ensimmäisessä Gibsonissa, mutta tämmösen mä ostin 2019. Tää oli vielä hauska, en ollut kotona ja tulin kotiin, niin ovea vasten oli nojaamassa paketti. Postikuski oli jättänyt tihkusateeseen. Okei, mutta olin tyytyväinen kun sain. Ja burst bookerit on vähän ärtsymät mikit kuin noissa muissa, mutta en tiedä huomaako hirveästi. Boosta tässä. Pitäisi öljytä satulaa, niin se pitäisi vireä paremmin tuon Viprolan kanssa etenkin. Pääsis kielet liikkumaan paremmin, se ei jumita. Mutta siinä oli siis Standard 61 vuodelta 2019. Sitten tämmönen unelmakitara. 60-vuotisjuhlamalli vuoden 1961 Les Paul Customista. Tää virallisesti taitaa olla nimellä Les Paul 16th Anniversary 1961 Les Paul SG Custom. Tää on epäonnen kitara ollut, tästä on mennyt jo kaula rikki. Että kerrottaako se tässä, on varmaan jakanutkin näitä, että se on pitänyt korjata tästä fiksulta mallia. Mutta on kyllä hieno ja hyvä kitara. Tilasin Portugalista, tuli kaula katkenneena, mutta laitettiin kuntoon. Kiitokset korjaajille. Ja Gibsonin työnjälki Custom, tää on mun ainut Gibsonin Custom Shopin kitara ja se oli mun mielestä aika käppästä. Siis oli huonosti maalattua ja muitakin pikkuvirheitä, mutta muutenhan tää on ollut ja nyt tää on laitettu erittäin hyväksi. Mikkeinen tässä on custom bookerit, jotka on Alnico 3 magneeteilla, jotka on kaikista heikkotehoisimmat Alnico magneetit. Mutta silti tässä on aika uskomaton räyhä tässä kitarassa, tykkään kyllä kovasti.
Mutta tämä on hyvä. Ja tää on vuodelta 2021, koska on 50-vuotis juhlamalli. Ei kun 16. Paljon se tekee? 60-vuotis juhlamalli. 16 tää nimellisen. Kitara 2021, ostin tämän 2023 muistaakseni. Pari vuotta tää kerkisi omaistua kaupassa. Joo. Mutta tällainen uutena tää tuli, joskin vähän viallista. Mutta sitten viime tammikuussa menin sitten tilaamaan tämmösen paikalliselta gurulta. Gas Guitar Works tekee kitaroita käsityönä Tampereella ja otin kaikki noin mun 4 äsketä mukaan ja mittailtiin yksi iltapäivä millin 10% tarkkuudella kaikki speksit niistä ja etittiin nyt sitä täydellistä äsketä, mikä sopisi mulle. Ja tämmönen tuli. Mä olin nähnyt netissä vuoden 1960 Les Paul Customi. Se oli niinku varmaan jotain koe-erää. Just tämmöisenä niinku cherry punaisena valkoisella niinku muoveilla ja kultaisilla osilla ja sideways vibralla ja vaikka sun mitä. Ja siitä otettiin vähän mallia, mutta sitten haluttiin tosissaan, tää on tämmönen karkin näköinen ja tähän on pikkusen burstia, eli nämä menee vähän tummemmaksi täältä nää eri sävyistä. Burstia tässä on sideways vibralla piti tilata Amerikoista. Hondurasin mahonkia on kaikki nämä yhdestä kappalista tehtyjä osia näin. Ja Darwin Custom kitaran nimi, kun itsessään päättää nimen. Logo suunniteltiin D tonne. Kitaran mikitykset en ole missään nähnyt tämmöisiä. Me tehtiin kaikki erilaiset magneetit näihin. Eli Alnico Vitoni, joka vastaa Burstbookeria, ehkä mikä oli tuossa yhdessä se R-kitara. Sitten Alnico 3, mikä oli tuossa keskimikkinen, mikä oli tuossa Customissa äsken. Ja Alnico 2, täällä kaulamikissä, kun mä tykkään sitä pyöriöidestä, niin se on sama mikä on tuossa parissa ensimmäisessä äskeessä. Ja on tässä kaikenlaisia herkkuja. Asymmetrinen kaulaprofiili, eli ei ole ihan täällä on vähän enemmän tarttumapintaa täällä. No C-profiilin mukaan tää yläpuoli ja korkeammat kielet on sitten D-profiilin mukaan. Et jos osaa, niin voi soittaa nopeitakin. Pyörivät toi talla ja satulla menee kielet rullien päältä, niin ei pitäisi tulla hirveästi vireongelmiakaan edes tämän sideways vibrulan kanssa. Ja sitten täällä on vielä nämä loistaa pimeässä vihreänä nämä täpsät sitten, mutta nyt taitaa olla niin valoisa, niin en voi esitellä sitä. Mutta onpahan ärtsypeli, mä sain tän vajaa viikko sitten ja olen tässä nyt yrittänyt totuutella tähän, mutta niin varmaan autos kun pistäisi piuhan paikalle. Sänkötän tässä. Alkaa liian näpit kohmeessa täällä jännityksestä. Kokeillaan boostattuna. Siinä oli toi takamikki, molemmat mikit. Kaulamikki ja tuolta saa sitä aina keskimikin päälle. Sitten kun vetää voluat nollille näistä kahdesta muusta, niin tässä on pelkkä keskimikki.
Kiitos, tässä oli mun kitarat. Paitsi hetkonen. Mulla on tää toinen kitara, mikä on nyt käytettynä ostanut, eli Arjan A573 jostain 70-luvun lopulta ostin pari vuotta sitten kirpparilta. Ihan pätevä akustinen. Tää klassinen kitarahan, tää on nailonkielinen. Ajaa asiansa rämpöttelyyn kivasti ja sitten Greenin J-Basso ostin vuonna 2018 Kimmo soittimesta Joensuusta. Kun äänittelen itse täällä biisejä teen, niin piti olla basso ja tuo ajaa asiansa ihan loistavasti. Siihen en ole mikään basisti, mutta siinä oli kaikki mun kitarat. Tällä hetkellä on jo vaimo sanonut, että hetkeä ei tule uusia. Kiitos kun jaksoit katsoa.